jälleen juostaan Sumialalle. Hän ohittaa Hansenin aika helposti ja Sumiala hakee vetovaikkaa ja nyt tulee komea maali. Antti Sumiala tekee maalin ja vihdoin ja viimein Suomi avaa maalitilinsä, kun ottelun ensimmäistä puoliaikaa on pelattu 36 minuuttia. Miksu on luonut hyvää uraa Skotlannin vuosien jälkeen, kun Jari Litmanen nousee voimakkaasti jälleen ja tuo Suomen hyökkäyksen. Ja nyt on sellainen paikka, mistä Jari kyllä pistää Miksulle paremman paikan, mutta ei vieläkään. Ja sen jälkeen tulee punainen kortti. Pitkästä aikaa rankkari ja Jari Litmanen tällä kaudella Ajaxille 5 maalia. Viime kaudella uskomattomat 26 maalia Hollannin liigassa. Ja pistääkö Suomi tästä 2-0? Litmanen varma maalintekijä ja Vuore varmasti pallo pesään. Ja Suomi siirtyy Helsingin Olympiastadionilla 2-0 johtoon rangaistuspotkusta, jonka viimeistelee Jari Litmanen. Kunson aika pirteä kärkipelaaja ja menee taitavasti ja syöttääkin hyvin. Ja siinä on nyt jälleen paikka ja siinä on lähellä Väänsaarten kavennusmaali. Ja nyt Suomen puolustusta on kyllä viety muutaman kerran vahvasti. Tulee Anders Eriksson esiin. Rasmussen Jelm hyvin ottaa pallon itselleen ja nyt on Suomella jälleen paikka. Litmanen ja siinä pallo varmasti maaliin ja Suomi siirtyy 3-0 johtoon. Todella komea paikka, jossa Ari Jelmille nyt annetaan vuorostaan suuri kiitos siitä, että hän karvaa pallon Janos Rasmussenilta itselleen. Hyvä puolen vaihto Mäkelälle. Suomen puolustus on saanut olla aika rauhassa. Paatelainen. Ja Paatelainen väkisin esiin ja sinne pallo menee. Se kimpoaa onnekkaasti sinne, mutta Mika-Matti Paatelainen purtaa nyt sen taian, mikä häntä on riivannut kauan. Ja Suomi siirtyy jo 4-0 johtoon. Nyt alkaa olla ilotulitusta. 75 minuuttia kokonaispeliä. Heliin. Väänsaarillahan tällä hetkellä on 172 seuraajaa, vajaa 3000 luetteloitua pelaajaa, joten maan jalkapallokulttuuri on vielä lapsen kengissä. Sitä kertoo muun muassa se, että maassa on vain yksi nurmikenttä. Kaikki muut ovat tekonurmikenttiä, kun jälleen on paikkaa ja siitä tulee varma maali. Ja sen rusikoi sisään Mika-Matti Paatelainen. Ja Suomi siirtyy ottelussa 5-0 johtoon. 85 minuuttia pelattu ja tämä on tietysti...